No niin, nyt ollaan vihdoin siinä vaiheessa, että meillä on tässä pelipakinoiden teepaita alla. Se on käynyt sieltä poronkarvasta aina kutomisvaiheen kautta läpi ja tullut tähän meille painotettavaksi. Ja nyt on siis se vaihe, jolloin pelipakinoiden teepaidasta tulee virallinen pelipakinat teepaita. Eli teemme sen logopainotuksen tähän. Tämä normaalisti tehdään siellä pelipakinoiden virallisissa maalaamoissa, mutta tällä hetkellä siellä on Kimin Mersu-työn alla, joten me ei mennä poikia häiritsemään sinne sen kummemmin, vaan tehdään se ihan täällä kotona pienoissa koossa demonstraationa, että mistä oikein on kyse. Ensisijaisen tärkeää on tämä huolella valmistettu sapluuna, joka sitten takaa sen, että jokainen pelipakinat teepaita näyttää samalta ja luo sellaisen standardin näihin. Huomionarvoista on myös tämä P:n keskipiste, että se tulee aina oikeaan kohtaan, samoin kuin koko logo, ja meillä on siellä erittäin tarkkasilmäisiä poikia maalaamossa töissä. Sitten tärkeää on myös tämä logon värjäysvaihe, ja me käytetään siinä luonnon säästämisen ja luomutuotannon vuoksi ihan vesiväriä tai sitten vesiliukoisia öljypohjaisia maaleja. Ei muuta kuin tällä lailla se tapahtuu ihan näin demonstraation kautta ja valmistuu sitten pikkuhiljaa. Ja lopuksi siirretään kuivumaan sitten. Ja paita onkin tällä valmis. Enää puuttuu lähetyspakkaus ja lähetysvaihe ja onnellinen asiakas.